Tervetuloa Unelmastoura podcastin pariin. Täällä jahdataan unelmia ja tehdään intohimojen parissa duunia, vai mitä Riku? No juurikin näin, juurikin näin. Täällä ollaan taas ja tänään puhutaan hyvinkin itsensä kehittämiseen liittyvistä aiheista. Tiedätkö, kun tulee uusi vuosi? Kyllä. Ollaan siellä baarissa ehkä tai ystävien luona, ehkä, väitetysti, mutta ollaan siellä baarissa tai ystävien luona. Ja sitten sit tulee se hetki, kun tehdään niitä uuden vuoden lupauksia. Tämä ei välttämättä tarvitse olla kiinni nyt niistä uuden vuoden lupauksista. Kuka tahansa voi koska tahansa luvata itselleen mitä tahansa, ja periaatteessa aina vaan parempi, kun jos sulla tulee mieleen joku lupaus, niin lupaa se itsellesi heti, koska muuten se jää tekemättä. Mutta millä niistä pidetään kiinni? Mitä sun täytyy tehdä, että sä oikeasti pysyt niissä lupauksissa kiinni, mitä sä oot luvannut itsellesi? No ainakin yksi, mikä mulla nyt auttoi tänä vuonna, niin oli ainakin sellainen mindset shifti omassa aivossa siitä, että mä en ajatellut sitä niin paljon, että hei, day 1, nyt mä oon tällä ihminen, day 2, oi, mä oon jo 3 päivää tehnyt tätä juttua tai ollut tekemättä tätä juttua, vaan mä ajattelen sen sitä kautta, että minä olen ihminen, joka tekee näin, tai minä olen ihminen, joka ei tee näin. Jos on huono asia, mistä haluaa päästä eroon, esim. Yksi, mistä mä oon niinku aktiivisesti pyrkimällä päässyt vuosien varrella eroon, niin kuin aikuisviihteen kattominen esimerkiksi, niin siinä mulla auttoi esimerkiksi tosi paljon se, että ennemmin ajattelee itseään ihmisenä, joka ei katso sitä, kuin silleen, että hei, 28. päivä joku en ole vielä relapsennyt tavallaan, niin se on mun mielestä se isoin työkalu, millä sä saat pidettyä lupauksistakin itsellesi. Periaatteessahan siinä, kun sä alat laskemaan päiviä siihen, että kuinka kauan sä oot nyt ollut tekemät jotain, mitä sä oot päättänyt, että sä et enää halua tehdä, tai päiviä siihen, mitä sä oot, se voi olla joku tavallaan positiivisempikin juttu, mitä sä oot silleen tavallaan päättänyt, että tänä vuonna mä kokeilen jotain uutta harrastusta tyylillä. Mutta jos sä alat laskea niitä päiviä, niin sähän teet siitä itselle silleen, sit helposti tekee itselleen semmoisen mörön, että sä pelkäät koko ajan sitä päivää, että sä menetät tavallaan ne päivät, mitä sä oot jo tehnyt. Et sitten jos sä relapsaat siihen juttuun, mitä sä oot ajatellut, olkoon se nyt sitten ihan mikä vaan, niin, tai jätät tekemättä jotain, mitä sä oot yrittänyt niin kuin, ottaa elämääsi aktiivisesti, niin sitten se tavallaan niin kuin, ne jo niin kuin pankkiin laitetut rahat menee hukkaan siinä, että sä teet niin kuin, relapsaat takaisin siihen, mutta sitten taas kun sä ajattelet sen niin päin, että mä oon vaan ihminen, joka tekee nyt tätä. Tää on nyt vaan osa mun arkea, mun elämää, etkä millään tavalla erikseen lasken niitä päiviä tai juttuja, niin siinä vaiheessahan sä et tavallaan menetä missään vaiheessa mitään, koska sä oot vaan tästä pisteestä eteenpäin nyt semmoinen tyyppi, joka pitää näistä jutuista kiinni. Kyllä, naulan kantaa. Tässä itse kehittämisessä on yksi sellainen hahmo YouTubessa, joka on ehkä isoimpia kenen hahmoja puhuu englantia, mutta sellainen kuin Hamza Ahmed, niin hän puhui just tästä tuossa lähiaikoina, että jos joku tyyppi haluaisi nyt vaikka alkaa käymään salilla, niin ethän sä tietenkään sanoisi sille, että joo, aloin vaan käymään, mutta itse asiassa jos sä ikinä enää missaat kertaakaan, niin kaikki sun progressi siihen pisteeseen mennessä on turhaa. Niin eihän siinä ole niinku mitään järkeä, se ei ole ensinnäkään totta, ja sitten toiseksi eihän toi niinku motivoi ketään tavallaan tekee sitä hyvää muutosta elämässä. Mutta sitten esimerkiksi on tällainen, justi sen niin nuorilla miehillä nykyään on tosi iso ongelma tämän aikuisviihteen addiktion kanssa, niin on tällainen nofap-kulttuuri esimerkiksi netissä paljon, missä jengi laskee niitä päiviä ja tälleen. Niin mä en usko, että se on tosiaan paras tyyli siihen, koska ethän sä menetä sitä sun progressia vaan siihen, että jos se kerran tulee joku pikku takaisku. Et mun mielestä muutenkin elämässä on parempi katsoa sellaisia pikku takaiskuja vaan semmoisin oppitunteina ja mennä eteenpäin ja kehittyy, eikä silleen heittää hanskoja tiskiin. Niin ja siis, jos sä tavallaan niinku, sä voit ajatella sen konkreettisesti verrata vaikka nyt siihen salilla käyntiin, niin sä oot laittanut niitä tunteja jo sisään siihen hommaan, ja sit sanotaanko, että sä skippaat vaikka pari päivää, niin kuin milloin sun olisi
tavallaan niin kuin suunnitelman mukaan pitänyt käydä. Niin sä siinä tavallaan menetät ne päivät, mitä sä et käynyt, mutta eihän se aikaisempi progressi ja se niin kuin taito, mitä on jo nyt kertynyt, oli se sitten taito 2 päivän ajalta tai taito 3 kuukauden ajalta, niin eihän se häviä mihinkään. Sehän on yhä sulla itselläs, ja sä voit tavallaan jatkaa siitä, mihin niin kuin jäätiin. Ethän se niin kuin, kyllä sä menetät siinä tavallaan sen, että jossain jutuissa, esimerkiksi siinä salilla käymisessä, jos sulla tulee tosi pitkä tauko, niin se haittaa niin kuin sitä kehittymistä, mutta et sä koskaan niin kuin kokonaan menetä sitä kaikkea, mitä sä oot jo nyt tehnyt. Joo, ja nimenomaan se, että se game on mun mielestä paljon enemmän sitä, että kuinka nopeasti sä hyppäät takaisin sille juoksumatolle, kuin se, että tiputko sä ikinä. Koska vittu tää on elämää, niin kuin miten Rockykin sanoi, tiiätsä, että ei ole siitä, että kuin monta kertaa sä kaadut, vaan kuin monta kertaa sä nouset ylös. Niin se on mun mielestä oikeasti hyvä mielentila, sillä kyllä elämässä tulee aina sellaisia niin kuin, saatana vasempia koukkuja saatana johonkin takaraivoon kuitenkin, että sun on vaan pakko niin kuin nousta ylös, jatkaa eteenpäin. Ja sit se on mun mielestä tosi paljon sitä tai itsensä kehittäminen niin kuin sen oppimista, että niistä tappioista niistä lähtee vaan heti jatkaa kun pystyy ja tälleen. Esim. Mietitään joku sali. Ei sinne oikeasti kannata mennä rykiin, jos sä oot oikeasti kipeä. Sitten sulle käy vaan paljon pahemmin tulee jälkitaudit mitä ikinä. Niin sun kannattaa mieluummin vaikka skippaa pari kertaa ja tulla terveeksi. Ja sitten sä pääset taas heti jatkaa siitä. Niin okei, joku miettii sillä, että nyt mä oon silti skipannut pari kertaa. No mutta ei sillä ole väliä. Sä oot silti niinku tilanteeseen nähden pyrkinyt parhaimpaas. Joo, mulla tuli tosta mieleen, että tavallaan sellainen eräänlainen ajatusmaailma, minkä moni voisi kokea vaan, että mä olisin kauhea pessimisti, mutta mä oon monesti elämässä kokenut niin kuin mulle itselleni helpoksi tavaksi käsitellä niin kuin huonoja niin kuin, tai sellaisia takaiskuja lähinnä sillä, että tavallaan odottaa ja tiedostaa sen, että missään vaiheessa sun elämääsi, olit se kuinka vanha tai kuinka nuori tahansa, niin elämä antaa sulle todennäköisesti takakämmentä nurkan takaa, ja sä et vaan voi sille mitään. Silleen, että oli se sitten kuinka iso juttu tahansa, että se voi olla joku niinku, no sillä isompi homma, että et vaikka päässyt kouluun, tai no sit jotain niin ekstriimiä, että sun talo palaa tyyppisesti. Mutta sitten se voi olla jotain taas ihan sellaisia arkisiakin juttuja, että sä tuut vaikka kipeäksi. Niin sekin on kuitenkin takakämmentä siihen, mutta toisaalta siitä on helpompi nousta siitä, että sä oot tullut kipeäksi, kun taas se, että sun elämä mullistuu jollain tavalla, niin kuin, että sun talo palaa. Mutta siinä palataan aina takaisin siihen, että mä tavallaan ehkä odotan tavallaan sitä, että elämä antaa niinku niitä takaiskuja, mutta siinä palataan aina siihen, että se juoksumatto odottaa siellä vieläkin. Se ei katoa sieltä minnekään, vaikka sä saisit niitä takaiskuja. Ja se on vaan jokaisesta itsestä kiinni, että palaat sä sinne matolle vai jäät sä rypeä sinne sontaan, kun sä oot maassa. Juuri näin. Ketään ei tule kiinnostamaan, miksi sinä et onnistunut. Ne selitykset ei tule kiinnostaa yhtään ketään. Sillä minä en onnistunut tässä asiassa, sen jälkeen kaikki kuuluu vaan pälä. Ei ketään kiinnosta. Se on jotkut lapsenlapset on vaan silleen, no vittu faija tai isoisä, oisit onnistunut. Nyt meillä olisi vittu asiat paremmin, jos sä oisit onnistunut. Ei meitä kiinnosta, että sä epäonnistuit. Sillä ihan sama, miksi sä epäonnistuit. Toi on niinku taas vähän radikaali näkökulma, mutta oikeasti mun mielestä niinku Kevin Hart on sanonut esim. Hyvin tosta, että aurinko ei niinku odottele ketään. Aurinko nousee silti ihan sama, mitä sulla on meneillään tavallaan. Ja tietenkin mielenterveysongelmat on oikea asia ja tolleen. Itsekin niiden kanssa on kamppailu ja muuta, mutta silti se fakta pysyy, että niinku aika ei pysähdy, vaikka sä pysähtyisit. Et vaikka sulla on joku tilanne, että sun pitää nyt hetki keräillä itseäsi ja muuta, sä yrität parhaas, joskus on pakko niinku hetki keräillä itseä ja muuta, se on vaan elämää, mutta kannattaa pyrkiä siihen just, että jatkaa silti sitä elämää eteenpäin, ei jää vaan katkeroitua sinne sängyn pohjalle ikuisiksi ajoiksi ja näin. Mulla on empatiaa mielenterveysongelmia kohtaan, tiedä, että ne on oikeat juttuja, mutta silti se fakta pysyy, että sun kannattaa aina, sun paras strateginen positio on silti aina tehdä parhaas. Ja se ei tarkoita sillä, että ylitä itsesi vittu joka kerta tai susta ammutaan saatana, vaan se tarkoittaa mun mielestä sitä, että yritä parhaas niin kuin siinä tilanteessa, missä sä oot ja niillä parametreilla, mitkä sulle on annettu, niin se on aina silti vörtti niin kuin tehdä parhaansa, mihin itse pystyy ja se riittää tavallaan. Juurikin niin. MT-ongelmat on ihan no joke.
mutta siinäkin tilanteessa, kun sä kärsit siitä huonosta olosta, niin se voi olla jopa sellainen lohduttava juttu kääntää se homma niin päin, että sanotaanko, että sulla on ollut vaikka hyvä grindi sen projektin kanssa, mitä sä oot tehnyt ja mitä sä oot työstänyt, mutta sitten tulee joku masennuskausi esimerkiksi. Mutta siellä masennuskauden keskelläkin sua voi auttaa se, että sä ajattelet sen niin päin, että vaikka nyt on se hetki, kun sun täytyy palata, tai sun täytyy antaa itsellesi aikaa, että sä palaat siihen mielentilaan, missä sä kykenet taas eteenpäin, niin silti siellä se odottaa se sama juoksumatto. Ei se häviä mihinkään, vaikka sulla nyt tulisi semmoinen hetki, että sun täytyy vaan antaa itsellesi aikaa, että sä pääset eteenpäin. Kyllä. Ja mun mielestä se on parempi viesti ihmisille, kenellä on asiat vituillaan, että hei, tästä voi nousta, tai silleen. Koska nykyään, tämä ei ole nyt mikään psykologin mielipide, että mä oon ihan vaan normi-ihminen, elä omaa elämää omilla kokemuksilla, mutta sanotaan, että meikä kuoli vaikea-asteisesti masentunut, jos nyt on se diagnoosin nimi, niin jos siinä kohtaa mulle kaikki olisi ollut vaan silleen, joo, itse asiassa tälle ei voi tehdä mitään. Itse asiassa kaikki on hyvin. No ei vittu ole hyvin, kun mä haluan vittu tappaa itteni, niin ei silloin, kyllä se ihminen tietää, että ne asiat olisi silloin hyvin. Se ei ole mun mielestä oikea viesti ihmisille aina joka tilanteessa, vaan se, että sä oot vain täydellinen, kaikki on vain hyvin. Ja sitten nämä ihmiset, niin kuin esimerkiksi nykyään masennus on tosi iso ongelma nuorilla ja näin muillakin, mutta etenkin nuorilla, niin en mä usko, että se on nuorille se paras viesti, että ei, kun kaikki on vaan koko ajan todella hyvin. Silleen, no ei välttämättä ole. Joskus sun elämässä asiat on vituilla ja sun joku läheinen kuolee tai jotain muuta. Ei silloin sulla ole kaikki hyvin, mutta se on mun mielestä parempi viesti siinä just, että sä pystyt omalla toiminnalla silti vaikuttaa nimenomaan. Sehän on todella tärkeää ihmisille uskoa, että sä voit vaikuttaa. Ja sitten, hei, meillä on nyt tällaisia työkaluja. Aletaan herää joka aamu samaan aikaan, aletaan syömään runsas proteiininen aamupala, aletaan käymään suihkussa joka aamu ja tällaisista pikkujutuista, mitä me saadaan alkaa rakennettua, niin rakennetaan sitä elämää ylöspäin. Ja esimerkiksi toi on se tyyli, millä itse pääsi paljon paremmin eteenpäin tuosta ekasta vaikea-asteisesta masennuskaudesta, niin omalla kokemuksella ja sillä, mitä tutkinut, on ollut kyllä äärimmäisen kiinnostunut tästä aiheesta, mutta tietenkin täytyy sanoa, että maallikon näkemys tai sillä, että en ole mikään psykologian tohtori, mutta omalla kokemuksella niin tollasta asennet kyllä suosittelisi ihmisille. Itsellä ainakin toiminut paljon paremmin. Niin ja siis, vaikka ei tässä mitään psykologian tohtoreita olla, niin aina me voidaan antaa se meidän oma kokemus asioista, että miten elämä on kohdellut meitä ja miten meidän tekemät valinnat ja kokemat asiat niin on reagoinut meidän elämässä toisiin asioihin, että miten ne rutiinit on auttanut sua nouseen ja yömmäs. Kyllä, juuri näin. Että vaikka ne ei välttämättä ole se lääketieteen professorin antama ohje, niin silti ne voi auttaa jotain tyyppiä. Kyllä, ehdottomasti. Ja yksi, mikä voi auttaa sua myös, kun sä yrität pitäytyä niihin lupauksiin, mitä sä oot itsellesi antanut, niin sanotaan näin, että sä oot vaikka alkanut tekemään jotain ihan uutta juttua. Ja siinä samalla, kun sä teet, niin on tosi tärkeää pysyä uteliaana. Sen takia, että kun sä pysyt uteliaana ja teet samalla sitä juttua, mihin sä oot minkä tielle sä oot lähtenyt, niin koko ajan sä kehityt siinä samalla. Ja yksi paikka, missä ymmärretään jatkuva kehitys, on Ummu LKV, joka on Miska Piiraisen asuntojen välitysfirma. Me tavattiin Miska Piiraisen kanssa itse asiassa tämän Unelmasta ura podcastin tiimoilta, ja meidän ajatukset oli niin samanlaisia intohimojen parissa työskentelystä, että Miska Piiraisen Ummu LKV päätytä Unelmasta ura podcastin historian ekaksi sponssiksi. No, tämähän on siitä hyvä, että meikin otettaisiin Rikunkaan sellaisia yhteistyötä tähän podcastiin, tietenkään, jonka takana me ei voida sitä prosessaa seistä. Joten tämä Umma LKV oli niin luontainen valinta, koska jos mä olisin ostamassa tai myymässä kotia, niin mä haluaisin just Umma LKVn välittävän sen mulle. No, tässä ei herää luontainen kysymys, että minkä takia, mikä näissä nyt on mikään ero, että kuka se asunnon välittää. No, tässä on eroa. Ensinnäkin mun mielestä yksi erittäin iso ero on siinä, että Umma LKV ottaa siinä vaiheessa provikan sulta, kun sun koti on myyty. Ja tää oli mulle jopa vähän
yllättävää, että tämä ei näin kaikilla todellakaan ole, vaan yleisin käytäntö on se, että sä maksat jo siitä, että sä laitat sun kodin myyntiin jollekin asunnon välitysfirmalle. Eli voin täydestä sydämestäni suositella, että jos olet asunnon välitystä vailla, niin ota Umma LKV yhteyttä vaikka heidän nettisivuilta umma.fi. Siellä susta tullaan välittää sun eurojakin pidemmälle ja oikeasti se kokemus on siellä keskiössä siinä asunnon välitysprosessissa. Ja siellä osataan pysyä uteliaina tähän elämään. Musta tuntuu, että toi on mun elämää kantava teema, että koen olevani erittäin utelias ihminen ja se niinku ehkä näkynyt sitten semmosessa, että jokin asia maailmassa on niinku herättänyt mun mielenkiintoa, niin sit mä oon niinku lähtenyt sitä kohti ja tutkinut sitä. Ja sit joista asioista on käynyt ilmi, että ne on vaan ollut semmoisen jonkun aikaa kiva tehdä, tai kun ottanut vähän enemmän selvää, okei, tää ei olekaan ihan mun juttu. Joistain jutuista on ollut sillä, että tää on ihan jees, mutta joku toinen on kivempaa, niin mä priorisoin tämän niinku vielä kivemman jutun. Ja tossa on mun mielestä just tärkeää sen lisäksi, että tutkii noita juttuja, niin myös niinku laittaa niitä käytäntöön. Et siitä mä oon tykännyt nyt lähiaikoina, että mä oon mun mielestä ollut todella tehokas siinä, että vaikka mä oon tosi utelias ihminen, niin mä osaan rankata heti jotain juttuja pois, koska mun on niinku pakko priorisoida mun aikaa, koska kaikkea, mitä mä haluaisin tehdä, ei voi ehtiä tekemään tällä ajalla, mitä ihmisellä on päivässä käytettävissä. Niin sitten mä osaan nykyään paremmin ja paremmin koko ajan niin kuin jättää jo heti jotain juttuja kuitenkin sillä, että okei, tää vaikuttaa kiinnostavalta, mutta ei voi mitään, mutta ei niin kiinnostavalta kuin nämä muut jutut, mitä haluan tehdä. Ja sitten sellaisetkin jutut, mitä olen halunnut tehdä, niin mä oon monia sellaisia projekteja saanut toteutettua niin kuin mun tässä vuosien varrella niin kuin nopeutetulla prosessilla. Vähän niin kuin sama juttu tossa, että kun joku juttu menee huonosti nopeasti takaisin juoksumaan tolle, niin vähän tuolla samalla idealla, että mulla tulee joku idea, minkä mä haluan toteuttaa ja katsoa, että voiko siitä tapahtua jotain. Niin sit, no yksi hyvä esimerkki, mä voin kertoa, että mä kokeilin tehdä tällaista tekoäly-räppi-asiaa tossa muutama viikko sitten. Nyt kun tää tulee ulos siitä jo kuukausia, mutta mä näin tällaisen Glorb-nimisen artistin YouTubessa, joka oli tehnyt niinku Paavo Pesusienen maailmaan tekoälyräppejä sillä, että se räppäsi ne, mutta tekoäly muutti sen äänen niitten vaikka Paavo Pesusienen ääneksi. Ja sit se oli sellainen niinku hieno konsepti vielä, että ne niinku soti siellä Bikini Bottomissa keskenään ja siinä oli kunnon sellainen lore, että yli milloin kukakin kuolee tai milloin Plankton saa Patrikin aivot vallattua ja sitten Patrik yhtäkkiä disräppää Paavo Pesusientä ja siitä porukkaa ja se oli niinku ihan vitun hauskaa. Niin mä testasin niinku tehdä sellaisen mä tein niinku, tavallaan Simpsonien maailmaan sellaisen yhden biisin, niin se koko kokeilu oli suoritettu niinku päivässä. Ja sitten mä olin silleen, että okei, tää oli hauskaa, mutta ei tää niinku ihan sellainen jätti-intohimo nyt mulle olisi, että tähän niinku käyttäisi hirveästi aikaa ja tällä, että en sitten tehnyt sitä sen enempää. Mutta siis yhden päivän aikana löysin tämän uuden ilmiön, selvitin miten se toteutetaan, toteutin sen, julkaisin kappaleen. Ja sitten oli silleen, että okei, tää oli hauska kokeilu. En kuitenkaan päätä jatkaa tätä, mutta siihen tuli sellainen tosi kova inspiraatio, että ihan pakko kokeilla tätä, että tämä niinku vaikuttaa niin siistiltä. Ja toinen kiteyttää niin tosi hyvin sen lauseen, että pysyt uteliaana ja teet siinä samalla. Että sä olit utelias uusille jutuille, ja sitten sä löysit jonkun uuden jutun, ja sitten teit siinä samalla niin kuin saman tien implementasit sen uuden jutun, mitä löydät. Ja samalla kun niin kuin sä teet tällaisia asioita, niin kuin kokeilet eri juttuja, niin sitten siellä on aina se mahdollisuus sille, että sä löydät jotain aivan täysin uutta. Koska yksi juttu, mikä on tosi tärkeää muistaa, kun sä kokeilet uusia juttuja, sä harjoittelet jotain tiettyä maalia niin kuin, tai meet jotain tiettyä maalia kohden, niin on tärkeää muistaa se, että jossain vaiheessa saattaa olla, että sulle tulee joku tosi absurdi idea, mitä niin kuin, mistä sä et ikinä kuullut, että kukaan olisi ennen tehnyt.
niin tässäkin maailman ajassa, missä vielä eletään, niin on ihan täysin mahdollista luoda jotain ihan uutta. Oli se sitten musiikkia, jotain, jonkunnäköinen uusi formaatti niin kuin ihmisille viihteeseen. Vielä on asioita, mitä on täysin luomatta, ja sitä ei saa tavallaan, tai se olisi hyvä, jos ihmiset ei pelkäisi sitä, että luoda jotain ihan kokonaan uutta. Kyllä, mä oon täysin samaa mieltä. Mä katsoin T-Painin striimistä sellaista klippiä YouTubessa, ja se puhui siinä siitä, kun joku laittoi hänelle musiikkia, mikä kuulosti ihan joltain mainstream-artistilta, joka on jo olemassa. Niin T-Pain alkoi just huutaa siinä, että niinku, me ei tarvita uutta Lil Babyä, meillä on jo Lil Baby. Niin se oli mun mielestä tosi niinku, ajatuksia herättävä juttu sillä, että oikeasti sä pystyt silleen, esim. Nyt mun on helppo antaa tämä esimerkki musiikin kautta, mutta jokainen voi miettiä omaa alansa tätä. Mutta niinku, sä pystyt musiikissa esim. Oikeasti silleen, keskittyä siihen sun oman soundiin ja tekee siitä sun oman kuulosta siitä musiikista tai kautta ja ne aihealueet voi olla niinku oikeasti sulle niinku oikeita sinun elämästä. Jos sä esimerkiksi kerrot just sun elämästä, niin siinä on yleensä samaistumispintaa kautta mielenkiintoa muille ikkuna nähdä niinku sun maailmaan. Tai sitten silti se on uniikki experience, koska sä silti kerrot niinku sun silmien kautta sitä, kukaan muu ei voi sinun silmien kautta kertoa, paitsi sinä itse, niin se on esimerkiksi yksi tosi hyvä keino tehdä itsestäsi niin kuin uusi asia. Että sä et vaan sillä esimerkiksi räpissä, jos mä oon sillä, että mä poltan pilveä, mulla on massia, mulla on hieno auto ja nussi sun muijas. Niin sit sä vähän silleen, että okei, mut joka ikinen muu räppäri sanoo tolleen. Niin sit se on vähän silleen, että okei, sit sulla on joku normaali trappibiitti siinä ja sit sä oot silleen, okei, mutta teitä on niinku 1000 miljoonaa, chiljoonaa samanlaista. Niin että miksi mä nyt hirveästi sit sua haluu kuunnella. Mut jos sä oot silleen, mun faija lähti orpokodista, meistä ei pitänyt tulla mitään, niin sit siinä on niinku omakohtainen tarina. Ja sun omasta elämästä vaikka juttuja tolleen, mitkä ei ole välttämättä niinku kaikilla samoja, mutta tosi monet voi kuitenkin samaistua vaikka tossakin sellaiseen ideaan, että okei, on lähdetty niinku huonoista, tietyllä tapaa elämä on jakanut huonot kortit, mutta sitten niistä on niinku tehty jotain niistä huonoista korteista. Niin toi on niinku kans yksi hyvä tapa. Ja sitten niinku esimerkiksi just musiikissa, että uskaltaa niinku esimerkiksi just sitä soundimaailmaa. Yksi mun mielestä, voin antaa shoutoutin, siis Suomessa mun mielestä hirveän hyvin on tehnyt Melo-niminen artisti, joka mun mielestä on todella hyvin aina niinku uusiutunut, tehnyt aina uudenlaista ja erilaista musiikkia. Ja vaikkakin totta kai siinä on niinku monesti vaikutteita jenkeistä ja muusta ja niin edespäin, niin silti hän myös tekee mun mielestä niitä tyylejä, mitä ne tekee, että on ne sitten punkkia tai hyperpoppia tai trappia, niin ne on ainakin mulle näyttäytynyt sellaisista, että hän on tehnyt niitä niinku omalla tyylillään. Että vaikka ne on eri genrejä, ne kaikki kuulostaa silleen Melolta, niin toi on mun mielestä aika sellainen hyvä esimerkki esimerkiksi Suomesta niin tohon meininkiin. Ja toi on niin yksi juttu, mitä itse on sillä alkanut miettiä enemmän ja koittaa tavallaan aktiivisesti ajatella sitä ja harjoitella sitä ja silleen, mutta totta kai se on niin pitkä prosessi, että Jats-legenda Miles Davis on sanonut kuuluisasti, että kestää vuosia, että alat kuulostamaan itseltäsi. Niin, että sä tavallaan etit sitä omaa tyyliä, ja siihen menee vuosia. Niin. Ja tonhan voi, niin kun, sähän voit vetää ton ihan mihin tahansa alaa periaatteessa. Kyllä. Se, että jotain asioita tehdään jollain tietyllä tavalla, tai on tähän asti tehty jollain tietyllä tavalla, niin eihän se sido sitä, että aina ja ikuisesti on tehtävä sillä tietyllä tavalla. Sanotaanko nyt vaikka, että hampurilaiset on aina ollut pyöreitä, niin se on ollut välissä pihvisalaattia, tomaattia, kastikkeet ja kansi. Niin mitä jos sä teet hampurilaisen silleen, että niiden sämpylöiden tilalla on sipulikiekot ja lyöt sinne hampurilaispihvin väliin ja juustoa ja toisen sipulikiekon ja työnnät suus. Aina voi luoda jotain uutta. Tietysti toi sipuliesimerkki nyt on jo tehty maailmassa, mutta että sekin on silleen
ihan erilainen loppujen lopuksi siihen, mitä se alkuperäinen on ollut. Ja sit voi olla jotain aivan uusia juttuja. Ei meillä olisi niinku koskaan ollut suurinta osaa musiikkigenreistäkään, jos ei joku jossain vaiheessa olisi todennut, että toi voisi olla hyvä. Ja sitten jos ihmiset pelkää sitä vaan liikaa, että joku muu ei tykkää siitä uudesta jutusta, no maailma menettää ihan helvetin paljon siinä. Joo, T-Pain puhui myös siitä, että no, hänellähän oli niinku aika yhtenä ekoina tätä niinku autotunea, ja varsinkin T-Painilla on tosi tunnistettava autotune, että siis hip-hop-ihmiset tietää, mitä mä tarkoitan niinku tismalleen, mitä soundia mä tarkoitan, jos mä sanon niinku, että T-Pain tai T-Pain autotune, niin ihmiset niinku, se on erittäin tunnistettava, koska hän on luonut sen itse, ja siitä hän puhuu, että olisiko ollut 3 ekaa albumia, mitkä hän teki täysin itse. Kaikki myy jotain yli 200 tonnia ekana viikkona, mikä on paljon, siis 2000 levyä. 200 000 levyä. Niin ekana viikkona, mikä on siis hyvä määrä, ja sitten kun tämä niinku, musiikkiteollisuus sai hänet uskomaan, että hänen täytyy tehdä näiden tuottajien kanssa, ja tämä on nyt kuuma tuottaja, ja sun pitää antaa näiden tyyppien kirjoittaa sulle ja mitä ikinä, niin sitten kun se teki ekan sellaisen albumin, missä ekan ja ainoan, niin se myi vaan 30 000 kappaletta ekana viikkona, eli melkein 10 kertaa vähemmän kuin vaan se hänen oma tyyli, niin se on mun mielestä tärkeää rokkaa vaan sitä omaa juttua, ja kyllä se niinku, sitäkin voi kehittää ja muuta, että ei se monilla mene niinkään hienosti, että heti kaikki myy sikana vaan sen takia, että sä teet omaa juttua, että totta kai sä voit niinku keittää sitä koko ajan eteenpäin ja kaikkea, mutta niinku, se on kyllä tosi sellainen key-juttu, jos sä löydät sen sun oman äänen siinä, mitä ikinä sä teetkään. Ja se on kans niin kuin avainasemassa senkin takia, että kun sä teet sitä, mikä on sulle itselle ominaista, niin sun on paljon helpompi myös aina tehdä niin kuin Laininkin puhuttu, että kun sä tunnet olevas kotona siinä asiassa, mitä sä teet, niin se ei hidasta sitä sun toimintaa sen takia, että sä et tylsisty sen parissa, koska se oikeasti kiinnostaa sua. Kyllä. Ja siinä samalla, kun sä teet sitä sun uniikkia juttua, tai sitten teet jo muovattuna jotain, mikä on jo luotu, niin sun täytyy pysyä positiivisena. Hyvin pitkälti sen takia, koska se on surullinen totuus ja surullinen fakta maailmassa, että ihan sama mitä sä teet, millä alalla se oli, niin aina löytyy joku, joka on sitä mieltä, että toi roskaa ja tosta mä en pidä. Ja jostain syystä ihmisten on vaan todella tärkeää päästä sanomaan se ääneen, todennäköisesti parantaakseen omaan oloaan. Kyllä, toi on niin kuin mun mielestä äärimmäisen tärkeää, että pysyy semmoinen informoitu optimismi siinä tekemisessä. Alussa myös usein voi olla hyötyä oikeasti mun mielestä delusionaalisuudesta, että monet luovat alat varsinkin on semmoisia, että sun pitää tehdä niin kuin vuosikausia ilmatteeksi töitä esim. Itsellesi, ja sä et näe siitä välttämättä mitään tuloksia, vaikka sanotaan 3 vuoteen. Niin tällöin, jos sä ajattelet silleen, että mä en ole hirveän hyvä ja tuskin nyt kukaan haluaa näitä kuunnella ja muuta, niin mä veikkaisin, että se olisi todennäköisempää silloin, että sä et jaksais grindata ja kehittyä sen tavallaan alkuvaiheen ohi sinne kovaan nousuun sitten. Versus, jos sä olisit vähän delusionaalinenkin, ajattelisit sillä, mä oon itse asiassa ihan vitu hyvä, että nämä on ihan sairaat nämä biisit, ja joka ikinen kerta kun mä teen kappaleen, niin tää on vaan paras biisi, mitä mä oon ikinä kuullut, ja sit vaikka ne olisi oikeasti niin kuin objektiivisesti ihan paskoja, niin silti, jos sä oot tuossa mielentilassa, niin mä uskon, että sä jaksat niin kuin paremmin sen grindata sen vaiheen, kun vielä kukaan ei niin kuin usko suhun muuta, ja sit sä niin kuin esimerkiksi yksinäskin on se nyt kiva, jos sä löydät ystäviä, ketkä haluaa tehdä samanlaisia juttuja, mutta esimerkiksi monet joutuu kuitenkin niin kuin yksinään grindaa aika vuosia ennen kuin kukaan löytää ne tai mitään tämmöistä, niin toi mun mielestä hyvä asenne. Ja esikuvalla niin Russilla on sellainen ekaan albumiinsa liittyvä quote, että
Success to me is bouncing from failure to failure without losing enthusiasm. Niin se on sanottu tässä podcastissa aikaisemmassa jaksossa, mutta se on hyvä sanoa uudelleen tähän aiheeseen, koska toi on mun mielestä vitusti parempi niin kuin onnistumisen ja menestymisen määritelmä itsessään siinä tekemisessä kuin vaan sitten niissä lopputuloksissa. Ja sitten pitää muistaa, että monet lopputulokset, jos sä alat vertaa muihin ihmisiin, niin ne ei ole verrattavissa suhun, koska muilla ihmisillä on omat haitat ja positiiviset asetelmat omaan elämään verrattuna suhun, että sä oot ainoa, kenellä on kaikki samat edut ja haitat kuin sulla. Mutta sitten myös se, että esim. Musiikkimaailmassa tosi monet voitot on vähän buffattuja. Esim. Jenkeissä lähes kaikki major label artistit, ketkä on isoja, niin ne major labelit ostaa niitä striimejä niihin, jotta ne näyttää isommilta. Ja sitä kautta, koska ihmisillä on sellainen herd mentality, niin ne katsoo silleen, että täällä on paljon striimejä, eli okei, tää on sitten hyvä biisi, mäkin kuuntelen tätä. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska ihmisillä on kiire, ja ne koittaa päättää, että mikä biisi on hyvä, mitä ne klikkaisi, niin sitten se kertoo niille jotain, se statsi siellä Spotifyssa, että vaikka miljardi striimiä verrattuna vaikka näkyy se alle 1000, niin se on niinku sellainen indikaattori jollekin, että no muutkin on ilmeisesti tykännyt tästä, joten todennäköisemmin mäkin tykkään, että tossa ei ole sille mitään pahaa, mutta se miten se liittyy tähän aiheeseen on siis se, että ei kannata verrata itseään muihin, koska sä et ikinä tiedä niinku kaikkea, mikä siihen näennäiseenkin menestykseen on mennyt sisään. Jep, ja sä et niin kuin, jokaisen tarina ja jokaisen se polku on vaan niin erilainen, että se voi olla se sun alkus, se voi olla se, että, no sanotaan nyt vaikka joku muusikko, niin se voi olla, että sun vanhemmat esimerkiksi, jompikumpi on muusikoita tai musiikin opettajia tai mitä vaan, silleen, että se tavallaan taito tulee jo tosi nuorena kotoa. Jollain se voi olla tälleen, ja sitten se voi kiinnostua siitä ihan samasta asiasta ja niin kuin lähteä kulkemaan sitä vanhempiensa asettamaa polkua, eikä siinä ole mitään väärää. Mutta sitten taas, kun kaikille ei ole sitä lähtökohtaista niin kuin saman tien käsiin annettua opetusta silleen, että siinä vaiheessa, kun sä pääset siihen ikään, että sua alkaisi kiinnostaa tehdä jotain juttua niin kuin silleen, että siitä voisi tulla sun elämänmittainen, ei välttämättä ammatti, mutta niin kuin asia, mitä sä tykkää tehdä. Kyllä. Niin kaikille ei vaan ole niin kuin suotu käsiin suoraan sitä osaamista silleen. Mutta sitten täytyy vaan muistaa, tai toivoisi, että ihmiset muistaisi sen, että mikä on se syy, tai silleen, että minkä takia ihmisten tarvitsisi välttämättä tulla kertoa sitä, että ne ei pidä siitä sun tekemästä asiasta sulle, vaikka sä et vaikuta niiden elämään millään tavalla. Silleen. Ja niissä tilanteissa niitä ihmisiä on ihan hirveästi, ja aina tulee niitä ihmisiä, jotka ei pidä siitä, mitä sä teet, mutta siinä on vaan pakko yrittää niin kuin pitää se positiivisuus siitä, ja sen sä voit aina spinnaa niin päin, että tämä ihminen tuhlaa sen aikaa siihen, että se tulee kertoa sulle, että se ei pidä sun tekemästä musiikista, sun ottamista valokuvista, sun laittamasta ruuasta, mistä ikinä, ihan vaan siksi, että no, mun on vaikea lähteä niinku arvioimaan niitä syitä, mutta surullistahan se on, että useastihan siinä on se, että niillä ihmisillä on vaan huono olla itsellään. Jep, ehdottomasti. Tai niinku auttaa myös niitä tekijöitä itseään ne vihakommentit, mikä on välillä hauskaa, että monesti tuntuu, että ne vihakommentoijat ei kuitenkaan toivoisi sen, kelle ne vihakommentoi, niin menestystä, mutta ne suoraan impactaa kuitenkin siihen menestykseen. Esimerkiksi nämä sosiaalisen median alustat, niiden algoritmi ei tiedä, että onko se joku kommentti positiivinen vai negatiivinen, vaan ne vaan niin kuin katsoo silleen, että tämä tyyppi engageaa tämän sisällön kanssa, se vetää pitempään siinä videossa, se niin kuin algoritmin näkökulmasta sä olet fani, ja sitähän sä oot.
sä oot fani, jos sä vihaat jotakuta aktiivisesti, niin sä käytät sun aikaa siihen tyyppiin. Monestihan siis nämä vihakommentoijat on enemmän faneja kuin mitä normisti mietitään faneina. Et monestihan ne, ketkä tykkää, niin saattaa tykätä siitä videosta ja jatkaa matkaa. Mutta vihakommentoijat tosi usein tulee kommentoimaan ja kaikkea tuommoista. Niin se on hauska, että jos pystyy olemaan sellaisessa mielentilassa, että pystyy ottamaan noin silleen chillisti, niin se on ihan hyvä tietää, että ne huslaa takaperin sulle rahaa. Niin. Ja sehän on omalla sairaalla tavallaan tosi hauskaa. No hyvinä aikoina mun mielestä se on ihan helvetin hauskaa. Et kyllä varmasti munkin tekemiin rahoihin, vaikka musiikista, on vaikuttanut se, että mulla on paljon myös sen lisäksi, että mun jutuista on tykätty, niin niistä myös ei ole tykätty. Niin kyllähän näitä esimerkkejä siis näkee. Mä oon nyt mikä äärimmäinen esimerkki tosta, mutta siis ihan maailmalta, jos katsoo just vaikka joku Jake Paul vaikka, niin sitä nyt on jengi sitten aikaa jotain vihannut tosi paljon. Sitten se on alkanut keskittyä omaan juttuun nyrkkeilijäksi. Tekee kivasti rahaa. Ja nykyään esimerkiksi, mitä itse on ainakin netissä ollut, niin aika silleen overwhelming majority silleen fiilaa tällä hetkellä, niin kuin Jake Paul, ei niistäkin, ketkä ei ennen fiilannut, mutta kun se on just nykyään rauhoittanut niistä sellaisista isoimmista äntikeistä ja se vaan on keskittynyt enemmän siihen nyrkkeilyyn ja tolleen, niin silläkin on ollut mun mielestä ihan siisti sellainen character development-arkki, mutta sekin oli sillä yhdessä kohtaa varmaan niin kuin vihatuimpia tyyppejä internetissä. No aika helposti joo. Mutta nyt työnnetään vihakommentit sivuun ja jatketaan tästä eteenpäin kohti seuraavaa jaksoa. Näin tehdään. Maailmasta